Minä olen Tarja Piipponen, Sotkamon seurakunnan nuoriso-ohjaaja. Ja tänä aamuna minä luenkin teille tarinan aasista nimeltä Viki Vikkelä. Ja minä olen Heikkisen Hanna, nuorisotyön harjoittelija. Aasi nimeltä Viki Vikkelä katseli kadun vilinää. Vike oli sidottu kujalle pienen talon viereen ja hän pureskeli pientä heinätupsua, joka oli jätetty hänen ruuakseen. Vaikka ateria oli vaatimaton, Viki Vikkelä oli aika onnellinen aasi. Se oli juuri täyttänyt 2 vuotta. Se ei ollut vielä täysikasvuinen aasi, mutta se ei ollut enää pienikään. Pian se voitaisiin ottaa aikuisen aasin tehtäviin, kantamaan isojen aasien kuormaa. Kujalla oli paljon vilskettä. Vikillä oli hauskaa, sillä kotipihalla ei ollut tällaista äänten ja tuoksujen paljoutta. Viki Vikkelä oli uteliaana ja vähän kateellisenakin kuunnellut vanhempien aasien tarinoita. Ne olivat nähneet paljon maailmaa ja niillä oli siksi myös paljon jänniä kertomuksia. Kumpa hänkin kasvaisi pian isoksi, silloin hän näkisi ihmeellisiä paikkoja ja pääsisi kertomaan yhtä jännittäviä juttuja kuin vanhemmatkin aasit. Mutta Viki Vikkelän elämässä ei ollut tapahtunut vielä mitään ihmeellistä. Se ei ollut päässyt juuri kotipihaa kauemmas kulkemaan. Tänään se ensimmäistä kertaa sai käyväillä kotipihaltaan kylälle asti. Sitä totuutettiin kantamaan vähäistä kuormaa. Siinä odotellessaan isäntäänsä Viki näki, kun 2 miestä lähestyi sitä päättäväisin askelin. Lopulta he olivat ihan sen vieressä ja taputtivat sitä selälle. Ei kulunut aikaakaan, kun toinen heistä alkoi aukoa solmua, jolla Viki oli sidottu paaluun. Hei, mitä tämä on? Keitä te luulette olevanne? Apua! Tulkaa auttamaan! Tämä on ryöstö! Miehet rauhoittelivat aasia ja pälyilivät samalla ympärilleen. Heistä tilanne oli vähän kiusallinen. Asia ei tehnyt helpommaksi se, että aasi vastusteli villisti. Naapuripihoilla oli miehiä, jotka puuttuivat aasin sieppaukseen. Viki Vikkelä jo ajatteli pääsevänsä pälkähästä. Vain muutaman lauseen miehet vaihtoivat keskenään ja pihan miehet nyökyttelivät päätään ja nostivat kätensä tervehdyksen merkiksi. Näinkö vähän aasipoloinen merkitsi heille? Miehet puhelivat Viki Vikkelälle, rauhoitu pieni aasinvarsa, pääset kuninkaan ratsuksi. Mitä? Kuninkaan ratsuksi? Ei, ei, se ei käy, en minä osaa. En ole koskaan kuljettanut ketään selässäni. Minun jalkani eivät kestä isojen miesten painoa. Pelkään, että epäonnistun ja kaikki nauravat minulle. Sinulle ei tapahdu mitään pahaa. Kuninkaamme on sellainen hyvä kuningas, että hänen seurassaan tunnet itsesi varmasti maailman parhaaksi ja vahvimmaksi aasiksi. Hän ei sinua piiskaa. Viki Vikkelää hermostutti kaikki se, mikä oli edessä. Mitä siellä oikein tapahtuu? Miksi juuri hänet oli otettu tällaiseen tehtävään? Mutta pian Viki lähti kuitenkin kiltisti heidän mukaansa. Vaikka tehtävää vähän pelotti, niin Viki rohkaisi mielensä. Onpahan minulla ainakin erikoinen kertomus kavereilleni. Viki Vikkelä talutettiin Jeesuksen luokse. Hän näytti Vikin mielestä ystävälliseltä. Hän oli ajatellut, että kuninkaat ovat vähän toisenlaisia, paljon ankarampia, mutta ehkä juuri kuningas, joka halusi ratsastaa aasin varsalla, oli toisenlainen. Siellä hänen selkäänsä laitettiin vaatteita ja sitten Jeesus nousi ratsaille. Viki Vikkelän sydän löi jännityksestä. Hän sulki silmänsä. Hänellä oli yksi huoli. Viki oli tottunut kantamaan vain 20 kilon jauhosäkkiä. Aikuinen mies voi painaa 9, jopa 10 jauhosäkin verran. Jeesuksen hän arvioi tosin 7 jauhosäkin mieheksi. Näin nuoren aasin ei pitäisi oikeastaan kantaa vielä aikuisille aaseille kuuluvia taakkoja. Silmät kiinni, Viki Vikkelä odotti ja odotti. Eikö se kuningas jo istu selkään, niin kaikki saa katsoa, kun lysähdän maahan. Viki Vikkelä katsoi taakseen
Ja mitä hän näkikään? Jeesus istui jo hänen selässään ja hymyili. Tämä on jonkinlainen ihme, Pikivikkelä ajatteli. Minä en tunne mitään painoa. Se 10 kilon jauhosäkki tuntuu painavan enemmän. Älä pelkää, pieni aasi, Jeesus sanoi ja taputti. Nyt lähdemme ylös kaupunkiin. Ympärillä olevat ihmiset alkoivat tehdä polkua vaatteilla ja puiden lehvillä heidän eteensä. Se oli kuin kunniakuja. Viki lähti astelemaan sitä Jeesus selässään. Hän tunsi olonsa kevyeksi ja koko pitkän matkan hän katseli, kun ihmiset heiluttivat palmunoksia ja lauloivat iloisesti hoosiannaa kuninkaalle. Kun koko matka oli tehty ja Jeesus astui alas ratsunsa selästä, Jeesus kuiskasi jotakin Viki Vikkelän korvaan. Mitä hän kuiskasi? Hän kuiskasi: ei kukaan, joka kantaa Jeesusta, joudu nääntymään taakan alla. Minun ikeni on sopiva ja minun kuormani on kevyt. Ja tiedättekö muuten? Kun Viki Vikkelä pääsi kotiin, hän pääsi kertomaan kaikille vanhoille aaseille tarinaa Jeesus kuninkaasta, jonka kuninkaallisena ratsuna hän sai olla. Ei Jeesus tullut maailmaan meille taakaksi, vaan kantamaan meidän kuormiamme. Hyvää tulevaa palmusunnuntaita ja pääsiäisen odotusta. Nyt voitte siellä luokassa laulaa opettajan johdolla virren 78. Hyvää koulupäivää kaikille. Hei hei!